Tervetuloa tänne Lottoon ja Jokeriin. Täällä tänään Loton virallisena valvojana toimii Noot. Päivää vaan kaikille. Mitähän aineita hänkin lienee vetänyt? No niin, käynnistetään nyt se lottokone. Mikä sieltä tulee? Sieltä tulee pallo. Ja se on numero 46. Älä sit alkaa mua. Sitten vai seuraava pallo. Mikä sieltä tulee? Sieltä tulee maali! Oho, taisi mennä vähän yli. Ja se on numero 67. Se on minun äidin siskon lempinumero. Minä en nyt jaksa arpoa tämän enempää, joten kiitos seurasta ja minä lähden nyt takahuoneeseen.